Ja Hanna-Riikka. Henna-Riikka. No siitä kun pääsit on henki Pikkuminen tällä hetkellä menossa 599, Affenpinseri Mono ja Riitta-Liisa Karhunen KPKK:sta valmistautuu 600, Huppu ja Jenni, 601, Päre ja Hanna, 602, Räpsy ja Sinne. Ykköskentällä mineissä vuodesta 263 Skinti ja Maria Seppänen Läkistä valmistautuu Nova ja Alisa Mustoläki, 265 Silk ja Janne Grönlund sekä 266 Snäkki ja Maija Kumari. Kotimaiset Jankkeen lisäravinteet koirasi hyvinvointiin, anna koirallesi vain parasta. Jankkeen lisäravinteet ovat täyteaineettomia sekä luonnonmukaisia. Ja arvaa mitä? Niinpä juurikin. Jakessa on markkinoiden parhaat pitoisuudet. Tule sitä tekemään huippuostoksia. Nyt kisataan